Tiistai, Raksapodi, tervetuloa lähetykseen. Tänään keskustellaan taloterveeksi energiaremontista. Raksapodi. Meillä täällä studiolla meno sen kuin villiintyy ja tunteet kuumenee siinä määrin, että merelläkin otti tuommoisen wife-beaterin päälle valmiina ryhtymään mittelöön, mutta hyvä niin. Kerro Mikko, mistä me tänään keskustellaan? Me keskustellaan taloterveeksi energiaremontista, että siinä oli Finnfoamin kanssa aika isona osana mukana ja myös ehkä sitten ei kaikki tarvitse tehdä ihan yhtä järeitä energiaremonttia, mutta ehkä sitten jokainen sitten pystyy napsimaan omia palasia. Että jopa sinä pääset siitä ehkä oppimaan, niin mulla on täällä kollegani Jarkko Nyman vieressä. Kiitos. Ja mä en sanoa rumaasti, mutta Mikko merellä. Ja sitten sohvan toisella puolella istuu Jari Rantamäki, Finnfoamin myynti- ja liiketoimintajohtaja. Tervetuloa lähetykseen. Kiitoksia paljon. Olet tässä jo muutama jakso meidän kanssa höpissytkin, että siinä mielessä ollaan tuttuja kavereita ja voi kuunnella meidän routajakson sieltä, jos kiinnostelee enemmän, että mikä kaveri on kyseessä. Ja kannattaa se jaksokin kuunnella toki, koska siinä tuli hyvä asia routa eristämisestä ja mitä se routa on. Ja Rossipohja-jakso myös. Juuri näin. Ja mutta jos joku sillä miettii, että mikä Helkkarin taloterveeksi projekti, niin sehän löytyy sitten tuolta Timpurilta YouTube-kanavalta tämmöinen ohjelmasarjainen, missä Mikko kumppaneineen ja yhteistyökumppaneineen sitten laittaa tuommoisen Lahomökin uuteen uskoon. Mutta minä en ollut siinä. Kerran mä kävin siellä haistelemassa sisäilmaa ja katsoin, että mikä touhu siellä on ja kävi sitten parakissa juotiin kahvit, että se oli siinä. Ja mun osuus siihen, se oli varmaan aika merkittävää kokonaisen onnistumisen kannalta, mutta kerro toki enemmän. Niin kyllä, siellä ainakin muut sitten halusi ottaa sun kanssa yhteiskuvia sitten. Etkö sä sitä muista? Että niin niille ainakin se oli semmoinen niinku, iso hetki elämässä. Niin. Senkin minä ymmärrän oikein hyvin. Ja siis lyhykäisyydessä tietenkin jokainen voi käydä siellä katsomassa, ja ne ketä ei ole vielä katsonut, niin siellä on nyt se sarja on tällä hetkellä saanut noin 900 000 katselukertaa, ja tätä tahtia kun tulee, niin varmaan siinä huhtikuussa menee niin kuin 1 miljoona katselukertaa rikki, että katsotaan milloin tämä tulee pellolle sitten. Niin. Mutta ehkä se myös kertoo siitä vähän niin kuin karu fakta, että mikä siinä on ollut näitä erilaisia ongelmia, mitä lähdettiin korjaamaan, mutta myöskin, että kuinka se puhuttaa se valessokkeliremontit ja tämä sisäilma, ja sitten, että kuinka porukka sitten on ottanut se myöskin lisäjärjestyksen puolelta vastaan. Mutta tässä päästäänkin sitten, Jari, sulle puolelle semmoiseen kysymykseen, että kun näitä energiaremontteja tehdään, niin minkä verran tällä hetkellä tämmöisiä, niin kun tehdään energiaremontteja, niin tehdään näin niin sanotusti järeitä. Onko teillä minkä verran tullut vastaan? No sanotaan näin, että luvattoman vähän. Eli kyllähän tällainen niin kuin kaiken kaikkiaan, kun niin kuin lähdetään korjaamaan ja niin kuin vanhaa taloa, niin se eristämisen taso olisi kyllä hyvä aina nostaa sitten tulevaisuuteen. Et nyt kun ollaan huomattu, että on tämmöisiä ulkopuolisia häiriötekijöitä, että käy vaikka niin, että ne sähköt siitä talosta häipyy, niin olisi äärettömän hyvä, kun se eristystaso kyllä olisi sillä tasolla, että se voisi mökki muutaman päivän olla vaikka kylmillään ilman sähköä, niin ei heti mene niin kuin pakkasen puolelle. Ja eristämisen ylipäätänsä, niin ehkä liiankin vähän korjaushankkeissa kiinnitetään huomiota, että se on se tyypillisin tapa, että lisätään puhallusvillaa vähän sinne yläpohjaan. No se on hyvä, pelkästään tehdään sekin, mutta usein toki sitä vaippaakin voisi vähän niin kuin parantaa. Joo, ja tässä kun siinä oli monen sattumuksia summa loppujen lopuksi, että lähti, miten siellä, ehkä se tietyllä tavalla lähti lapassa, mutta tietyllä tavalla ei, koska sitten kun avataan seinärakenteen, niin kyllähän ne mieluummin sitten laittaa sitä eristettä enemmän kuin vähemmän, koska se työhän on samanarvosta siinä kuitenkin, niin siellä oli siis valessokkeli, joka selviisi eli jaksoista, joka sitten oli, no se on se koko sarjan niin kuin katsottu jakso myös se valessokkelin korjaus tällä termokenkäjärjestelmällä. Se oli 130 000 katselukertaa saanut, mutta siinäkin on Finnfoamin
eristeet on tässä järjestelmässä, niin minkä verran Finnfoam on ollut siinä niin kuin mukana sitten kehittelemässä tätä termokenkäjärjestelmää. Joo, mulla Akujaan nykyään sen omistaa Muottikolmio Oy, joka osti sen liiketoiminnan ja me ollaan oltu mukana siinä ja no minkä takia ehkä tämmöistä, just sanoit, että paljon katsottu, niin ehkä tyypillisiä nimenomaan korjataan just niitä 70-80-luvun niin kuin kohteita, missä sitten niin kuin se valesokkelirakenne on valitettava yleinen ja siinä mielessä kyllä niin on hyvä, että on löydetty tuommoinen korjausratkaisu ja tuntuu, että koko ajan vaan sen käyttö lisääntyy ja Finnfoam on siinä voimakkaasti ollut mukana kehittämässä tuotetta. Kerro lyhykäisyydeksi, että minkä tapainen korjaus tämä kyseinen korjaustapa on. Eli jos lähdetään siitä valesokkeli perusongelmasta, että sillä on puu maavarasta betonia vasta ja se on laho ja se vaihdetaan, niin minkälainen operaatio se on se vaihto sitten ja minkälainen rakenne siinä korjaustavassa on? Lyhykäisyydessä yritetään. Niin, se yksinkertaisuudessaan siellä yleensä se alajuoksu ja tolppien alaosat on mennyt huonoon kuntoon, koska ne on ollut liian lähellä sitä maanpintaa ja saanut sitä kautta kosteutta. Eli käytännössä sieltä poistetaan tolppien alaosat ja vaihdetaan sinne, että poistetaan koko alajuoksu sieltä. Nyrkkisääntönä siellä pystyy niinku aina 1-2 tolppaa kerralla vetää poikki ja sitten ottaa alajuoksu sieltä pois. Ja sitten tämän pystytolpan kunto, myöskin se katkaisuhetkellä pystytään tarkastamaan, saadaan sisältä myöskin se havainnollistettu, koska siellä oli niitä, että ulkopuolisesti näytti, että se runkotolppa oli hyvässä kunnossa, mutta todellisuudessa siitä, kun leikattiin se alhaalta poikki, niin siinä oli 20 sentin semmoinen kraateri siellä keskellä, eli siinä ei ollut muuta kuin kuoret enää jäljellä siinä puussa, niin myöskin pystytään tarkastamaan se puun kunto. Ja sen jälkeen se on semmoinen homma, että multikutterin teriä tai rälläkän laikkoja tai sitten puukkosahanteria menee, kun sitä alajuoksua sieltä irrotetaan, mutta se yleensä leikataan mahdollisimman moneen pieneen palaseen ja sitten väkivalloin revitään sieltä irti. Ei siinä oikein ole siinä mielessä semmoista helppoa ratkaisua, mutta sitten se meneekin helpoksi, että valesokkeli, se valmis kenkä siihen viereen ja piirretään kynällä merkki runkotolppaa ja sahataan se runkotolppa siitä, niin saadaan oikein mittaiseksi. Sen jälkeen huopa kaistella se valesokkeli se kengän alapuolelle, eli termokenkä on tämä tuote, ja työnnetään semmoinen 45 asteen kulmassa siten, että se betonin ja sen valesokkeli kengän välissä on yksi huopakaistalle, niin se liukuu vähän paremmin sinne paikalle. Ja sitten siinä on semmoinen teräsosa, joka nostetaan vähän ylöspäin, niin saadaan lukittua siihen tolppaaseen ja sitten siihen kenkään kiinni, ja sitten se koko kengän sisäosa on peltiä ja sitten koko sisäosa täynnä ureita. Tai Finnfoamin XPS-levyä. Tämä on ja sitten vaan ropataan alhaalta lattiakin. Eli sinne jää edelleen se monttu sinne seinäreunaan, mutta siellä ei ole mitään eloperäistä ainetta. Siellä ei ole puuta, siellä ei ole pehmeätä eristettä, joka imee kosteutta. Miten näitä on korjattu aikaisemmin ennen tämmöistä järjestelmää? Mikä on ollut tavallaan motivaattorina lähteä kehittelemään tuotetta niin tämmöistä valesokkelikorjausta varten? Kyllä se on oikeastaan ollut niin, että ei ollut mitään tuotetta, että sieltä on yksittäisiä runkotolppia uusittu niin kuin kokonaan, että se on sitten aina hevimpi niin kuin korjaustapa, että tämä helpottaa, niin kuin Mikko hyvin sanoi, että riittää vaan kun katkaistaan vähän alaosasta ja saadaan sitten niin kuin tuettua niin kuin kestävä materiaalin alapuolelle, niin paljon kevyempi tapa korjata. Ja yksi tapa korjauksessa on ollut, että ne on leikattu poikki ja valettu aina pieni osa kerralla, mutta sehän on taas tosi kyseenalainen, kun sehän on aikamoinen kylmäsilta se betoni, että täytetään betonilla se ongelmapaikka, joka pitäisi olla myös eristetty, niin sulla on lattiat jäässä ja seinäalareunat. Eli tämä oli projektissa se selvin ongelma. Oliko se oli tiedossa etukäteen, että tämmöinen on tulossa ja tuliko sieltä sitten yllärinä kaikki muu, että se piti purkaa koko mökki melkein? Siis siitähän oli
totta kai sieltä YouTubesta voi katsoa se kokonaan se, miten se tarina meni, mutta lyhykäisyydessä sieltä tuli jo tehty 4 semmoista koepaikkaa, että oli kaivettu vähän auki ja tarkastettu, ja kaikista 4 kohtia oli löydetty sitten niistä nimenomaan alajuoksuista ja runkotolpa-alaosista, niin kaiken maailman kasvustoa ja itiöitä ja sieniä ja sisäilmalle haitallisia kaikkea niin se tiedettiin, että se koko alaosa menee sieltä vaihtoon. Se ei ulkoisesti näyttänyt kaikkialta ihan niin pahalta, mutta ei se kasvusto aina välttämättä silmille näy. Mutta sitten kun se oli mitattu sieltä rungosta muualta, niin siellä taas ei ollut ylempänä havaittu näitä samoja ongelmia. Niin tiedettiin, että eli jos se alajuoksu on märkä ja runko ja alaosat, niin kyllä se villakin on sieltä alareunoista märkänä. Ja sitten myös epäilys oli, että sen aikainen tuuletusrako, se oli tiiliverholla vuorattu se, niin epäilys oli myöskin, että siellä tuskin on tarpeeksi hyvää tuuletusrakoa, eli sen tarkastaminen vähintään. Ja eihän siellä siis ollut tuuletusrakoa ollenkaan, vaikka kuvissa luki 2 senttiä. Se oli sieltä, missä olisi ollut tilaa, niin se oli sitten muurauksessa täytetty laastilla täyteen, että se pysyy tukevampana. Mutta tiedettiin, että eristeet menee vaihtoon, niin sitten helpommalla pääsee suoraan, kun et vaihtaa suoraan sen koko seinäosuudelta eristeen. Ja ehkä siinä oli se, että vielä kohteessa kanssa käyneenä niin alkuvaiheessa, niin yllättäen se nenä oli kyllä aika hyvä indikaattori siinä kohtaa, että vaikka niin rakenne näyttää ulkoapäin tai sisältäpäinkin hyvinkin hyvältä, niin kyllä se nenä kertoo, että nyt jotakin on kyllä pielessä. No. Eli sitten päädyitte siihen, että sitten vetään kaikki seinäpinnat pois sisäpuolelta, jätetään pelkästään runkotolpa pystyyn. Kyllä. Ja ulkopuolella oliko siinä vaiheessa tuulisuojelevy? Joo, siellä oli runkotolppa oli 125 ja sen jälkeen siinä oli ulkoapäin, siellä oli kakkoskoolaus, joka se 80-luvulla aika harvinaista ja tänä päivänäkin harvemmin tehdään ulkopuolelle koolausta tolleen. Ja sen sitten päällä sitten oli tuulensuojalevy, joka sitten se jälkeen se muuraus sitten tiilellä. Mutta kun se haluttiin pitää, kun tämä asiakas tykkäsi siitä 80-luvun tyylistä, kyllähän mäkin heitin sitä, että vedetäänkö sekin sitä nurin, että siihen se olisi kaatunut sitten samalla, mutta joo, sit kun tulee tämmöinen tilanne, että joka tapauksessa seinäeristettä vaihdetaan, ja lämmitysjärjestelmä siellä oli aikaisemmin ollut täysin suora sähkö, ja se edellinen, ketä siinä oli asunut, niin lämmityskulut oli kohtuullisen hyvät ollut, ja sitten siellä oli katossakin oli semmoinen 20 sentistä 30 senttiä oli pelkästään villaa. Ja sitten haluttiin saada siinä vaiheessa, kun jopa laskettiin sitä, että kannattaisiko sinne laittaa joku vesilmalämpöpumppu tai maalämpö tai vastaava järjestelmä ja lattialämmitys tai batterit, joka jakaa sen. Niin siitä todettiin, että semmoisen järjestelmän saaminen sinne maksaa se 15-20 tonnia. Jos siitä edes vaikka 5 tonnia käyttäisi siihen, että laittaa sinne pykälää verran paremmat eristeet, niin sillä 10 tonnilla on niin sanotusti varattu vaikka sähkölaskuihin, niin se tämmöinen joku toinen lämmitysmuoto ei tulisi ikin maksamaan sitä säästöä takaisin, kun sinne sitten tuli vaan pelkästään ilmalämpöpuolta. Eli sitten päädyitte myöskin repiin katot alas ja sitten ne vanhat villat sieltä kierrätykseen. Ja sitten löitte päänne yhteen, että mitä sitten tilalle ja minkä takia. Joo, mutta siitä voi vaikka Jari kertoa siitä, kun me päädyttiin siihen PIR-levyyn, että se just eristysarvot, miten se vertaantuu, kun meillä ei ollut hirveästi mahdollisuuksia eristää. Sitten myöskään, että me ei voida laittaa sinne 0,5 metrin eristettä, kun ulkopuolella on tiilimuuri, niin äkkiä sisätilat olisi paljon pienentynyt. Joo, siinä oikeastaan se, että haluttiin totta kai pitää niinku rakenteet hoikkana ja muuta. Ja siinä mielessä tietysti haluttiin, että sitten niinku tolppien väliin laitetaan niinku pirrieristeet, jotka on niinku tehokkaita nykypäiväisiä eristeitä. Että semmoinen 100 milliä niinku pirrieristettä vastaa semmoista 170-180 milliä niinku perinteistä niinku eristettä. Ja sitten kuitenkin haluttiin, että se höyrynsulku olisi sit mahdollisimman niinku yhtenäinen ja tiivis, niin sitten päädyttiin siihen, että siihen rungon sisäpuolelle laitettiin vielä sitten 3-senttinen
3-senttinen pirri vielä kauttaaltaan ja teipattiin saumat ja muut, niin saatiin vielä niin kuin tiivis rakenne ja vielä samalla niin kuin hyvin eristävä. Ja siitä sitten taas jatkettiin eteenpäin. Korjaamikko menee jo kovin paljon väärin, se koolattiin. Sitten sen jälkeen siellä vielä kakkosella ja laitettiin villaa, että saatiin taas villaan sitten taas ääniristävyyttä niin kuin lisättyä ja saatiin sähköt vietyä hyvin sitten siinä välitilassa ja siihen sitten niin kuin levypinta taisi tulla. Joo. Ja kokonaispaksuus sitten tällä kaikilla eristeillä yhteensä, niin sitten oli kuitenkin jo niin nykyeristävyysvaatimuksiin ja päästiin aika nykytasolle siinä. Kyllä, nimenomaan näin. Ja se näissä olisikin toivottavaa aina, että kun tehdään näitä korjauksia, niin että semmoinen pelkkä 2-3 sentin lisäys, niin se on aika vaatimaton sinällään, että kyllä se nykypäivänä olisi hyvä ainakin sanotaan, että 5 sentistä lähtee niin pirrieristeestä lisäeristämään vähintään, jos lähdetään sisäpuolta tekemään korjausta. Tässäkin meidän kohteessa sitten seiniin tuli yhteensä, kun siinä oli 12-senttinen seinän rungon sisällä, kun se tolppa oli 125 ja sitten 3-senttinen vielä, niin käytännössä 15 senttiä pirriä ja sitten 5 senttiä vielä, se oli Isover Premium 3.3, mitä tuli sitten siihen, niin se, oliko se nyt 0,17 pitäisi olla tänä päivänä Uudestalossa U-arvo ja meillä siis oli U-arvo siinä, oliko 0,13. Ja nykytasossa se on 0,14 niin kuin mataenergiatalo, eli mentiin niin kuin vanha kohde korjattiin niin kuin mataenergiatasoon, niin se varmasti on näkynyt kyllä asukkaalla sitten myös sähköloskussa. Mitäs katolle tehtiin sitten? Katolla siellä oli myöskin vähän homevaurioita tai lahovauriot oli vuotanut vähän viemärituuletusputket oli vähän huonosti kiinni ja niin päin pois, mutta ne fiksattiin tietenkin kaikki runkokuntoa sieltä ja sen jälkeen sinne tuli kanssa 3 sentin pirlevy ja sitten sen jälkeen tuli puhallusvilla sinne katolle. Eli osittain sinne joutui vähän laittaa tuuleen ohjureita ja käytettiin sitten tuulensuojalevyä, että saatiin puhallettua niin sanotusti koko tila täyteen ilman, että tukitaan niin kuin katon ilmakulkua sieltä. Ja sitten kun se puhallusvilla mieskin tuli, niin sitten mä haastattelin häneltä, että nyt kun me laitettiin se pirlevy siihen kattoon, että onko se niin kuin hankalempi puhaltaa tai helpompi, tai että mitä hän on mieltä verrattuna normaali tuommoiseen muovihöyrysulkuun, niin se sanoi, että onneksi se on yleistynyt, koska hän tykkää paljon enemmän siitä pirlevystä siinä katossa, koska muovi on taas aika haastava vetää siinä putkia tai letkuja, myöskin siellä on epätasasta, ja sitten se, että vähän kun menee jalka johonkin sivupäin, niin se on myös aika niin kuin petollista. Pirlevy kuitenkin pitää niin kuin suhteellisen hyvin, kun siellä on koolaus takana, että se ei ole ihan niin herkkä sille, että jos vähän polvella nojaat siihen. Ja mites toi lattiat sitten, siinä oli maavarainen laatta ilmeisesti, te revitte lattiat auki. Ja tuliko siellä sitten jotain ongelmia vastaan? No siellä oli myös toisen kyseisen aikakauden herkku, eli riskirakenne kaksoislaattarakenne. Eli mikä se on? Siis kaksoislaattarakenteet on moni erilaisia, siis miten nyt sanon, eri reseptillä, mutta lopputulos on sama, että siellä on betoni ja jotain välissä ja betoni. Ja jos se olisi betoni ja sitten siellä olisi vaikka XPS, Finfoimerista ja betoni, niin sehän tietyllä tavalla on kaksoisrakenne, mutta se on niinku turvallinen semmoinen. Mutta siellä oli betoni ja sen jälkeen siellä oli hiekkaa, joka ei sovellu oikein talon alle, mutta ei sitä 80-luvulla tiedetty. Ja sen jälkeen siinä oli sitten styroksieristettä ja muovi. Ja sitten toi betoni taas. Eli jos se joskus kastuu ennemmin tai myöhemmin tai rakennusaikana se vanha hiekka siellä, niin Jari on meistä se, ketä on käynyt noita kouluja enemmän, niin osaa kertoa, mitä lopputulosta siitä sitten tapahtuu. No se on joo, että eihän sitä ikinä saa sitä alapohjaa niin tiiviiksi, että sieltä tulee niinku kuitenkin läpivientejä ja sitten nurkista tulee kuitenkin, että niin tiiviiksi saa, niin se hiekka kastuu sitten väkisinkin siellä ja sieltä sitten lähtee niinku muhimaan ja sitten se lähtee sen muovin alla vielä muhimaan siellä, niin siitä lähtee sitten tuoksu, kun märkä hiekkahan, sehän haisee kanssa. Ja sitten
sitten kaiken kaikkiaan niin tuommoinen rakenne ei vaan niin kuin toimi, mutta se on niin kuin Mikko sanoi 80-luvulla, se uskottiin, että se on ihan hyvä toimiva rakenne, mutta tieto lisää tuskaa tässäkin tapauksessa. Sitten kun siellä oli jonkin verran noita lattia, siellä vaihtui kaivojen paikkoja ja niin Puhutaan kylpyhuoneesta. Niin, ja Joo. putkista ja tuommoisia, kun siellä tehtiin niitä tarkastuksia tietenkin alajuoksuihin, niin oli siellä vähän piikattu sieltä täältä alueita, että kun se on aika iso homma purkaa koko lattiaa sieltä. Se olisi ollut aika iso piikkaustyö, niin sitten se yksi paikka, mikä siitä oli lattian kohdalta saanut eniten niin kuin iskua, oli kylpyhuone. Siellä oli 80-luvulla, ei ollut silleen vedeneristeet, se oli enemmänkin semmoinen ehkä kosteussulku, mutta siellähän oli sitten myös senkin takia se seinärunko piti enemmän tehdä vaihtotöitä siellä, ihan vaihtaa runkotolppiakin. Mutta se lattia, kun näki selkeästi, että se on saanut niinku enemmän kosteutta, ja sitten siellä vaihtui kaivojen paikat, niin siellä tehtiin periaatepäätös, että halutaan myös nähdä vähän, että kuinka märkä se niin kun itse se hiekka siellä sisällä on, ja sitten kun siellä kuitenkin tiedettiin, että joudutaan tehdä lattia valuu jollain tasolla uudestaan, niin sinne sitten mäkin pääsin kokeilemaan ensimmäistä kertaa tätä Finformin uutta FF-floori, niin kuin sä kutsuit kennonlevyksi, mutta Jari saa kertoa siitä enemmän. Se kennonlevy on aika hyvä, se kuvaa aika hyvinkin sitä, että se on vähän tämmöisen 3D-printatun näköinen, eli ideahan on siinä se, että sitä betonia menisi niin kuin vähemmän, eli se käytännössä on noin 20% menee vähemmän betonia, että se betoni sulahtelee niihin floorin reikiin ja sitten siinä on semmoiset kannakkeet ja niin saadaan sitten niinku teräsverkko taas asennettua. Ja pystyykö siellä niinku itsessään kuljettelemaan jotain lämmitysputkia tai muuta? Ne menee käytännössä jo sen verkon päällä sitten aina, mutta se mikä ehkä olennaiset on tässä se, että totta kai kun betonia haluttaisiin mahdollisimman vähän käyttää ja sitten jos sä teet vaikka jotain vapaa-ajan rakennusta ja sä oot mitottanut, että yksi tuommoinen niinku betoniauto niin riittäisi ja kuinka ollakaan, se meneekin 20% vähemmän betonia, kun sä käytät tätä flooria, niin se voi olla hyvinkin kallis, kun se tuodaan se yksi kuutio sulle lisää sitten sinne 100 kilometrin päähän betoniasemalta. Ja totta kai hiilijalanjälki on pienempi ja teknisesti toimii kyllä lattia oikein hyvin. Onko tämä siis semmoinen tuote, että sitä voi käyttää siis vaikka koko talon lattiavalamiseen? Joo, pientaloihin kestää hyvin, että niin teollisuuslattioihin ei, että silloin siitä tulee liian heikko siitä korpusta siihen päälle, eli betonilaatasta, mutta pientalossa toimii oikein hyvin. Ja paksuus oli jotain? 100 millistä, ja sitten alle yleensä laitetaan niin toinen EPS tai XPS-kerros sitten lisäksi. Mutta toimii suoraan niin lattiarakenteen just uudessakin kämpässä, ja se mikä siinä oli ihan siistiä, että jos sinne nyt olisi laitettu vesikertoinen lattialämmitys, niin sehän olisi suoraan laitettu sen eristeen niin kuin päälle suoraan siihen kiinni, että se oli ihan niin kuin, että toivottavasti jossain vaiheessa tulee semmoinenkin kohe, missä pääsee laittaa ihan vesikertoista lattialämmitystä, koska sitten taas monesti on haasteena se, että vesikertoisessa lattialämmityksessä, kun se laitetaan verkkoon kiinni ja verkon alla on sitten taas jotkut nappulat ja joku kävelee verkon päällä, niin se on vähän, menee ylös alas se verkko, niin se välillä saattaa tulla se lattialämmitysputki niin kuin hyvin pintaan kiinni ja se ei ole hyvä asia, niin tuossa taas se saadaan suoraan niin kuin kiinteästi laitettua sen eristeen päälle, niin se ei pääse niin kuin hyppimään ylös alas, että saa turvallisesti siihen se betoni sitten, että siihen tulee vähintään se 3 senttiä niin kuin käytännössä päälle. Kyllä, ja silloin se jakaa sen lämmön niin kuin tasaisesti siihen lattiaan. Se tuntuu yhtä mukavalta niin nurkissa kuin keskellä kuin joka paikassa. Eli käytännössä siinä on niin kuin 2 kärpästä yhden hinnalla, että siinä pienennetään betonikulutusta ja sitten sillä tuodaan sitä niin eristystä siihen lattiaan. Kyllä samalla, ja tässä on vielä tuote sinällään hyvä, että siinä on lukkopontit joka sivulla, että se menee niin kuin suoraan ponttiinsa, että siitä tulee vielä tiivis, ettei sieltä maan alta sitten, totta kai siellä on toinen eristekerros vielä alla, mutta sieltä ei pääse mitään epäpuhtauksia tai kosteuksia niin kuin nousemaan. Ja. Mites kylppäri muuten? Te teitte sinne kylppäri ja saunan myöskin, ilmeisesti tulppalevyä käytitte siinä. Joo, tulppalevy tuli sinne ja se vielä tuohon siinä lattiarakenteessa, kun märkätiloja tehdään, niin kyllä siellä aina pitäisi olla jonkinlainen se lattialämmitys, että jos tässä tapauksessa, kun suoraan eristeen päällähän ei saa laittaa sähköstä,
siihen pitää saada edes hiukan sinne tilaa, niin me sitten heitettiin sinne ekstra verkko sitten sinne vielä päälle, jotta me saatiin nostettua se 8 milliä sitä vielä ylöspäin sitten sitä eristeestä, niin siihen saatiin sitten sidottua sähköinen lattialämmitys, niin koska muuten se kylppärissä se lattia, se on ihan sama, mitä sä muuten eristät asunnon, mutta jos sulla laatta on 3 astetta vaikka viileämpi kuin huoneilma, niin se tuntuu jalalla aina kylmältä. Ja vedittekö te siis plano siihen, vai mitä te? Siihen vedettiin tämmöiset Weberin. Jos siihen tuli siis kylppärilattia. Niin kylppärilattia, se valettiin sitten Weberin näillä pikatuotteilla, niin ei normaali lattia valulla, koska sitten siinä olisi taas äkkiä mennyt projektissa 2 kuukautta pidempään, kun oltaisiin odotettu sen kuivumista. Joo. Meillä on myöskin aikaisemmin jakso on noista Finfoamin kanssa tehty veden eristämisestä. Siinä käydään myöskin tämä tulppalevyä tarkemmin läpi. Taitaa olla edelliskauden jaksoja, jotakin 70 jotakin. Et sieltä voi käydä sitä myöskin kuuntelemaan. Mutta lyhyesti voisit kertoa, mikä se tulppalevy on. Joo, tulppalevy on tämmöinen märkätilalevy valmis ja miten nyt eroaa niin kuin muista niin kuin samantyyppisistä levyistä, niin on se, että se asennetaan vaakaan ja on kevytrakenteinen, helppo varsinkin noissa saneerauskohteissa, niin tämmöinen levy kantaa sitten sinne paikan päälle verrattuna johonkin massiivisempaan levyyn ja levy itsessään on vesieriste ja äärettömän niin kuin kevyt, varmarakenteinen, että siellä on sitä samaa XPS niin kuin raaka-aine siellä taustalla ja sitten siinä on pinta-aine pinnassa ja se mikä meidän tulpassa on sitten niin kuin erilaista, niin me ollaan lähdetty vähän siitä liikkeelle, että me ollaan haruttu, että kaikki vesieristeet niin kuin Suomessa yleisimmän käytetyt soveltuu siihen päälle. Taitaa olla 7 vai 8 valmistajaa. On testattu kaikilla mahdollisilla, että ei ole lähdetty niin kuin erittelemään, että vain tällä tuotteella voit tehdä, vaan lähes kaikki varteenotettavat vesiristevalmistajien tuotteet käy tuohon meidän levyn päälle. Niin, eli te olette tutkituttanut ne jossain. Kyllä. Joo. Miten tämä tulppalevy voidaan laittaa kiinni? Sehän pystyy laittamaan, vaikka sulla on epätasainen betoniseinä tai tiiliseinä, niin eikö se voi ihan liimata? No voi se sanikallakin kiinnittää. Saneerausvalmisteella niin, epätasainen pohjaa tietenkin, niin. Mutta monestihan se on sitten, tulee puurunko, siis näissä remonttikohteissa, missä me ollaan sitä käytetty muutenkin, niin sehän on ihan ylivoimainen, kun se, että jos tehdään tuommoinen vanha talo ihan vaan kylppäriremonttia, ja sitten monesti on niin ulkoseiniä vasten on joku niistä seinistä, niin jos ei nyt mihinkään muuhun seinään mieti sitten sitä tulppalevyä, niin ainakin siihen ulkoseinää vasten olevaa, koska kuinka paljon niitäkin Suomessa on, että jäätyy sitten ne seinät ja kylppäri asti, kun eihän ne yksikään niin kuin normaali tämmöinen yksikomponentti vedeeriste ei kestä sitä jäätymistä. Ja siinä sen takia just, että niin kuin normaali kylppäreissä, jos tehdään niin kuin kerrostalohankkeissa tämmöisiä, ne on niin kuin 12 puolikkaita 20 millisiä, mutta meillä on 50 ja 80 milliset just tuohon tarkoitukseen, mitä Mikko sanoi, että saataisiin sinne ulkoseinälle vähän niin kuin eristettäkin lisää laitettua. Joo, kun se loppujen lopuksi se, että kun sitten kuitenkin puretaan vanhat rakenteet pois siitä ulkoseinältä, niin sitten se ulkoseinän kohdalla, niin siihen voidaan sitten just laittaa se 5 tai 8, niin sillä saadaan se lisäeristävyyttä, kun taas muutenhan kämpässä pystyt tehdä energiaremonttia, vaihtaa eristeitä sisä- tai ulkopuolelta, ja se on suhteellisen helppoa, mutta kosteissa tiloissa se kyllä teet sen valinnan, että seuraavaa 20-30 vuoteen ei sinne niinku kosketa. Kyllä. Ja se aika tyypillinen kanssa korjauskohde on sitten tämmöinen vanha pelti kylppäri-elementti, niin siihen tulpan korjaustuotteena on oikein hyvä. Toki käytetään nyt uudishankkeessakin paljon, että tuossa on nyt tämän esimerkkinä valmistu tuohon Kauppatorin kupeeseen Helsingissä tämä uusi hotelli. Taitaa olla S-ryhmähotelli siinä. Ja se Pier 4. Just näin. Ja siihen tehtiin kaikki niin elementit valmiina tuolla Lujabetoni teki tuolla Kärsämäen tehtaalla. Ja siellä oli niin kuin metallirunkoinen
niin kuin elementti, jossa oli tulpat sitten niin kuin valmiina kiinni ja se nostettiin aina yksi moduli paikalleen ja olipa jopa tällaisia sauna-kylpyhuone-elementtejä valmiina. Et siinä oli sitten niin kuin meidän pirrieristeellä tehty sitten saunaelementti siihen kylpyhuone-elementin perään ja kokonainen moduli nostettiin sitten niin kuin paikalleen. Eikö se ole aika lailla puutalo? Se on CLT:tä Joo. muuten, mutta sitten siellä on nämä kylppärit tehty sitten meidän eristeillä ja totta kai siinä pihakannessa ja katolla on sitten meidän XPS-eristettä kanssa aika monella. Sattumoisin olin siellä muutama viikko sitten yötä ja kiinnitin huomiota, että harvoista kulkee hotellin käytävillä sillä, että kumisee, koska on hotellit yleensä on vankasti betonitaloja, niin se hauskasti kumisi kävellessä. Okei. Niin kuin nyt puulattialla. Kyllä. Tai tavallaan, Niin. Kyllä. että ei ole semmoinen tiukka betonilatti. Joo, kun on se just se toi pirrilevyn kohdalla, tulppalevyn kohdalla, kun sitä käytetään noissa myös remonttikohteissa, ei vaan sen lisälämmöeristeen takia, mutta myös sen niin kuin nopeuden, että itsekin on ollut parhaimmillaan silleen, että kun vedetty toi tulppalevy paikalla, niin sitten siinä sen jälkeen, kun mä sanon toiseen seinään tulppalevy, niin siinä jo keskeltä pääsee sitten kaveri laatuttaa. Kyllä. Että se on aika hätäistä touhua. Ja sitten myös toi oli hyvä nosto, kun sä sanoit just epätasaisia kohtia. Et kyllähän normaali tuommoinen harkkoseinäkin, kun se on epätasainen, niin sähän haluat vedät siihen saniikan ja jonkun sitten levyn päälle, että se on huomattavasti nopeampi vaihtoehto, mutta sama tuossa lähdet tasoittamaan koko seinää vai vedät siihen saniikalla tulppalevyt. Niin. Kai se voi koolauksiinkin vetää ihan, että jos koolaa suoraksi jonkun rypyläisen, koska ne on aika hurjan näköisiä joskus nuo vanhat, kun ne puretaan, niin Kyllä. voi olla näin mennä se seinä. Ja toki se, että nyt kun nämä linjansadoskohteissa on usein aika hankalia ne logistisesti saavuttaa ne kylppärit, jos saattaisi vaikka näin, niin tämä tulppalevy on tietysti aika helppo kevyt kantaa sinne, se on aika kierreportata pitkin vietyä verrattuna vaikka johonkin levyratkaisuun ja semmoinen ehkä tulpasta vielä, että myös sillä pystytään tekemään niin kuin, jos sulla on vaikka tällaisia niin kuin seinä-WC:tä tai upotettavia altaita tai jotain muita vastaavia, tulppalevy soveltuu aika hyvin niiden koteloiden ja tämmöinen vastaavien rakenteiden niin kuin tekemiseen. Toi oli se eka paikka, missä mäkin käytin tulppalevyä, että mä oon ekaa kertaa just tehnyt noita vessakoteloita siitä. Niissäkin se on näppärä, kun esimerkiksi Geberitin se valmis metallikotelo ja sitten siihen vaan leikataan oikeakokoiset palaset ja laitetaan vaan liimalla ja kiinni ja sitten kun se, että se levy kestää jo sinänsä, sun ei tarvitse erikseen sitä lähteä vederistää mitenkään, vaan se laatuttaja voi suoraan niin kuin laatuttaa päälle. Totta kai siinä nyt hetki pitää odottaa, että se liima kuivahtaa sinne seinään, kun siinä ei tule mitään niin kuin mekaanista kiinnikettä toisin kuin sitten joku laitetaan tuommoiseen väliseinärunkoon, oli sitten metallia tai puuta, niin sinne tulee aina joka levyn kohdalle sitten tulee erilaiset rostaiset kiinnikkeet. Onko sä käyttänyt tulppalevyä minkä verran? En ikinä. Et vieläkään. Eli tavallaan nyt sitten se rossipohja ja tämä tulppa seuraavaksi käyttöön. Kyllä, mä teen rossipohjan tulppalevystä. Kotitehtävä. Kotitehtävä. Neemanille. Isoa rakennushanketta ootellessa, niin ehkäpä se vielä tulee vastaan. Miten te siis, tässä nyt käytettiin sitten aika lailla Finfoamin tuotteita tämän vaipan rakentamiseen tässä kohteessa. Miksi tämä oli niin hyvä ratkaisu? No jos lähdetään vaikka verrattuna vaikka ihan tuommoiseen perinnerakentamiseen tai sitten. No, meillä oli kuitenkin siinä seinässä pelkästään se 15 senttiä piirilevyä vaikka. Mitäs, Jari, paljon se vastaa paljon pitää laittaa villaa? Puhutaan 150 milliluokkaa villasta ja 150 pirriä. Niin. Eli 10 senttiä olisi mennyt lisää, tullut vielä sitten niin kuin menetetty sitä jo vähän ennestään niin kuin pieniä makuuhuonetilojen neliöitä, niin se oli tietysti iso säästö siinä mielessä. Mitä muita etuja sen käytöstä on, kun myöskin tämä lämmön ikään kuin eristävyys? Sitten tiiveystasoa, niin se saatiin, en muista mitattiinko se tässä. Mitattiin, joo. 0,3. Eli on varsin hyvällä tasolla. Joo, ei se, sanotaan, että tänä päivänä nuo talopakettiratkaisut ja tämän kaltaiset, niin aika harva pääsee tuommoiseen
lukemaan niin kuin uusista taloista. Mä en sano, että se on mahdoton tai se on niin kuin hirveän hankala. Jos oikein jos vetää tuolla piirilevyllä se höyrysuluun, niin sitten se on mahdollista saadakin sinne, mutta tolleen vanhaksi rakennukseksi, niin en tiedä Suomessa 80- tai 90-luvun talo, jossa olisi lähimaillekaan tuommoiset tiiveyslukemat. Kyllä. Ja sitten hoikat rakenteet, hyvä tiiveys, keveys, ja ei tarvinnut oikeastaan niin kuin koolauksia ja muita tehdä niin paljon lisää, että siinä varmaan ne suurimmat niin kuin hyödyt. Ja sitten vielä yksi se, että meillähän ei ole mahdollisuus laittaa sinne uutta tuulensuojalevyä. Niin tämä piirilevyhän hoiti myös sen niin kuin tuulensuojalevyosuudet. Tietenkin se ainahan ideaalitilanteessa olisi hyvä saada sinne runkotolpan päälle jonkinlainen tuulensuojalevy, edes ohkainen sinne. Vaikka jäykistäväksi materiaaliksi. Niin vaikka jäykistäväksi, jos ei muuta, niin, mutta tässä tapauksessa olisi vaatinut sen seinän niin kuin ulkopuolelle puru, ja sitten se olisi taas mennyt niin kuin ihan toisenlaiseksi se projekti. Et se oli yksi, siinä kyllä mietittiin sitä vaihtoehtoa, että sinne virittelisi jonkinlaisen, mutta sitten tultiin siihen lopputulokseen, että siinä ainoastaan saisi jotain liimalla kiinni, ja se, että me ruvetaan rungon ja jonkun tiilimuurauksen väliin kiinnittää jotain liimalla, ja ajatuksena, että seuraavat 50 vuotta se siellä on. Niin ei luotto siinä mielessä ole, että kyllä se pitää saada jollain niin kuin mekaanisesti sitten tuollain kiinni, kun sitä ei pääse tarkastamaan mitenkään. Ja sitten just piti saada sinne se ilma liikkumaan siellä tiilimuurauksen takana. Ollaanko nyt niin maksimeissa, voiko tuosta enää ikään kuin lämpöarvot kehittyä, että ohuemmalla saadaan edelleen parannettua, vai ollaanko ikään kuin siinä, mihin toi materiaali taipuu? No joo, niin kun puhutaan kustannustehokkaista, niin Pirrinähän tuo lambda-arvo on 0,022, niin kyllä ne alkaa olla niin tehokkaita. Mutta se, että tietysti jos puhutaan uudisrakentamisesta, niin meillä on mielletty usein, että meillä on Suomessa niin nämä U-arvovaatimukset kovin tiukat, mutta eipä ne oikein ole. Että riittää, kun mennään tuonne Baltian puolelle, niin siellä on paljon tiukemmat nämä niin kuin seinien U-arvovaatimukset. Toisaalta sitten hyvä, kun ainakin vanhoja korjataan, niin tehdään niistä sitten ainakin hyviä. Niin siinä mielessä tämä projekti oli kyllä hyvä. Joo, että kyllä se, mä veikkaan, että kyllä niin kauan kun me ollaan tällä alalla vielä hommissa, niin kyllä toi talo tulee silti olemaan niin kuin minimit täyttävä niin kuin useampi 10 vuotta vielä. Että, no ihan varmasti joo. Et se tason nosto siitä, kun sitä 2000-luvulla on pari kertaa päivitetty sitä niin kuin tasoa, ja silti se niin kuin tohon matkaa vielä sanotaan, että minkä verran se on aina ollut per päivitys 2000-luvulla ne kerrat, niin silti tässä pitäisi varmaan se toiset 3 kertaa päivittää ainakin, että me oltaisiin tuossa, mitä me nyt saatiin 80-luvun asuntoa. Avatkaapas herrat sitten hieman semmoista, toivottavasti ei ole kiusallista, mutta sitten jos tämä on kuitenkin aika niin kuin reaali skenaario, mikä voi olla vastassa, jos ostaa asuntoa, ja siellä on valesokkelit ja tietää, että tässä ei välttämättä ole eristeet eikä tiivistykset niin sitä, mitä pitäisi olla. Että miten sen hintahaitarin saa niin parhaiten sitten kalkuloitua, että minkälainen potti siitä voi tulla seteleitä niputettavaksi, jos alkaa niin tämänkin tyyppiseen remonttiin. Sinähän teit se ilmaiseksi, mutta että missä haarukassa puhutaan niin tämän hintaisen remontin niin kustannuksista? Jaa. Osaako Jari arvioida? Pitäisi osata antaa arvio hinta euroa per neliö, mutta on aika vaikea. Totta kai tuommoisessa korjauskohteessa se työn osuus on niin kuin iso verrattuna siihen materiaalin hintaan. No heitä nyt Mikko jotakin, kyllä täytyy joku markkalappu nyt antaa tähän. Siis sanotaan se, että tuommoinen ihan vaan, että laitetaan tuommoinen omakotitalo normaali, että vaan korjataan valesokkelit sieltä. Että ei niinku mitään muuta. Niin yleensä niissä puhutaan joku 20-30 tonnia luokasta. Sitten jos siinä vaihdetaan vähän eristeitä siihen, niin sanotaanko, että sitten äkkiä se on niinku 10-20 siitä niinku lisää siihen seiniin. Et ollaan 50, ollaan jo aika pitkälle päästään, mutta siinä tosiaan
ei tehty semmoista rajaa, että mikä tehdään nyt ja mikä myöhemmin, että siellä laitettiin ihan sitä kerralla niin kuin katot ja keittiöt ja kylppärit. Ja Joo. kun yksittäin kylppäriremontti, mä sanon aina, jos joku kysyy multa, että mä sanon, että se on 20 tonnista ylöspäin, koska harmin se on alaspäin. Sitten kun kuulee niiden asiakkaiden toiveet, niin sitten mä sanoin, että tuo on niin kuin 40 tonnista ylöspäin. Kun sinne halutaan jotain niin kuin suihkut, jotka maksaa 5 tonnia kappale, niin se, niin kuin, se realismi siinä mielessä. Mutta tässä mekin ollaan ton kohteen jälkeen tehty valessokkelikorjauksia. Mä oon käynyt, onko mä 2 vai 3 eri kohteessa. Ja yhdessäkään kohteessa ei ole tehty kerralla. Siis tehdään huone kerrallaan. Siis toihan... Tarkoittaako se myöskin sitä, että kun te teette valessokkelikorjauksen, pystyttekö te tekemään sitä ilman, että menee sitten koko seinäpinta, sisäseinäpinta uusiksi, vaan korjatteko te vaan se ikään kuin katkaisukohan ja vaan kuka se pintatyön tekee sitten? Siis kyllä se on totta kai sä tarvitset vähän työtilaa siihen, mutta on se niinku mahdollista vaan, että sieltä alhaalta vaan lähtee metrin verran villat. Varmaan vähän pienempikin riittäisi siitä, mutta se on mahdollista vaihtaa ja sitten mun mielestä tietyllä tavalla järkevääkin miettiä, että siis se loppujen lopuksi kenkien asennus sinne, aina kun kosketaan kantaviin runkoihin niin kuin omakotitalossa, niin se on sitten luvanvaraisia töitä, että hakekaa vastaava mestari ja tehkää korjaussuunnitelma. Ja se auttaa siinä puolen asiassa. Pakko sanoa tähän väliin, kun joku muuten lähtee muuten vaan vaihtelee niitä. Että pitää olla korjaussuunnitelma, ettei myöskin se myöhemmin se tulevaisuuden niin kuin arvo, kun se remontti on tehty, niin jotta voidaan todistaa, että on tehty oikein. Mutta se, että näinkö järkeä tehdä koko talon kerralla tolleen, jos siellä tehdään paljon muutakin, mutta se, että jos sä nyt asut omakotitalossa, niin eihän tuossa ole niinku hölkäsepöläistä mitään järkeä tehdä kaikkea kerralla, koska sulla on eri huoneet, jos sulla on vaan valessokkelikorjaus, niin jaa se osiin, käytä siihen, pyydä ammattilaiset tekemään se, ja vaikka 3 eri vuotena tee ja yhtenä vuotena sitten tulee kanssa se kylppäremontti sitten siihen samaan, niin sä saat jaettua se useammalle vuodelle vähennyksiä se koko työosuuden, joka on siinä se iso osuus kuitenkin. Ja sitten se, että sä pystyt mahdollisesti asua tai käydä vaikka aina mökillä sitten siinä aikana. Kyllä. Ja se tietysti aina tuommoista, kun lähdetään niinku eristämään, niin korjaamaan vanhaa seinää, niin aina pitäisi niinku miettiä, että lähdetäänkö sitä nyt ulkopuolelta korjaamaan vai sisäpuolelta. Ja just tässä hankkeessa, mistä nyt puhuttiin aikaisemmin, kun siellä ei ole tosiaan ulkopuolelta tullut mahdollista tehdä tätä korjausta, mutta semmoinen nyrkkisäätöhän on, että niinku ulkopuolelta on aina turvallisempi lisäeristää, että silloin se vanhempi eriste, joka on usein huonompi niin kuin lämmönjohtavuudeltaan, niin jää niin kuin lämpimään tilaan, ettei se joudu huonompaan olosuhteeseen, missä se ennen on ollut. Sitä kautta tietysti aina suositellaan, että mielellään niin kuin ulkopuolelta lähdettäisiin sitten niin kuin lisäeristämään, laitaanko sinne tuulen suojaa sitten lisää, mitä tehdäänkään, ja sitten sinne sisäpintaan voidaan sitten tiiveyttä parantaa sitten sen jälkeen vaikka tuolla 3 sentin niin kuin pirrillä, mitä tehtiin niin kuin tässä tapauksessa. Mutta että ei ole ilmasto. Mutta ei mikään ole. Ei. Tuohan se sitten vastaavaa hyötyä siinä, että talo ei ole mätä ja mahdolliset epäterveelliset katkut sieltä saadaan blokattua ja sitten säästöähän tulee tietysti sitten toivottavasti, jos eristeitä uusitaan, niin myöskin sähkölaskun muodossa tai mikä ikinä se lämmitysmuoto onkaan. Kyllä, ja sitten tietysti mietitään, että vaikka nyt kerrostalon linjasaneerauksia tehdään, ne maksaa äkkiä semmoinen 1 tonnin siitä ylöspäin niin kuin euroa per neliö sille asukkaalle, niin samalla nyt jos sitten sä korjaat vaikka vanhaa omakotitaloa 500 eurolla per niin kuin neliö, niin silläkin tehdään jo aika paljon saada aikaiseksi kuitenkin. Ja monesti näissä kohteissa asiakkaat tekee jotain niin kuin itse siellä myöskin, että se totta kai se voi niitä valessokkelikenkiäkin asennella itse, mutta tämä yksi kohde, missä mä kävin laittamassa valessokkeli-tolpat vaihtamassa ja ne vähän korjaamassa runkoa, niin se kysyi, että kauan mulla menee siinä aikaa purkaa ne seinät, ja mä sanoin, että kyllä siinä varmaan menee 2 päivää, ja sitten
No, mä purin sen, se oli niinku 2 makkaria niinku kerrallaan siltä osalta ja eteinen. Mä purin ne 2 päivään ja olin jo vaihtanut niinku kaikki villat sieltä ja vaihtanut runkotolppia ja laittanut siltä samalta matkalta kaikki toi tolpat sinne. Ja sitten asiakas silleen, että hän viikon vaihteli niitä runkotolppia. Että se maksoi mulle 16 tunnin palkan siitä, että hän sai niinku viikossa vaihdettua ne tolpat sinne. Niin olisin niinku siinä mielessä, totta kai se tekee iltapäivisiä tolleen, mutta se omalle vapaa-ajalle myöskin se niinku järkevää käyttöä, että ihan voi asioita tehdä paljon itse ja se sitten itse maalasi siellä, mä häverin sinne ihan kipsit itse sitten pintaa niinku, ja höyrysulut ja kaikki noin ja sitten tasoitin ne ja sitten se niinku jatkoi sitten siitä. Jos sanotaan näin, että usein kannattaa sitten, jos sitä amatööri rakennuttaa jollakin, niin ammattimies on liian kallis mies purkamaan ja siivoamaan, että ne ainakin pitäisi osata itse tehdä, niin sillä saa olla hyvä palkka ja hyvä mielenkin sille ammattirakentajalle, kun se ei tarvitse alkaa niitä jälkiä kovin paljon siellä aina siivoamaan. Minkäs verran sulla on näitä kohteita ollut, että on asiakas itsekin ollut tekemässä? No, meinasin sanoa, että ei onneksi yhtään, mutta on joissain siis ihan siivoushommaa ollut, että on niin jätehuolto hoidettu ja tämmöistä, niin ettei ole pyydetty, että ei tarvitse siellä lattioita lakasta ja imuroja menemään, niin olen mä sen sitten hyväksynyt. Ja on se sitten toiminutkin onneksi hyvin, mutta tykkään kyllä remontit tehdä sillä tavalla, että mahdollisimman vähän siellä kukaan pyörii jaloissa, koska se työ aina keskeytyy väkiselläkin. Ja sitten joskus on tämmöisiä asiakkaita, ketkä on kovia porisee, ja ne oikein pysäyttää ja kertoo niin taivaat ja rannat, niin jos tunti liksalla sitä tekee, niin se on ihan hyvä. Mielellään kuuntelen, mutta sitten jos on urakka päällä, niin se tahtoo vaan niin häiritä, jos sillä joku pyörii, että ei minulla tuon tasoisia keikkoja tietysti olekaan, niin kun sä teet tuommoisia talon mittaisia juttuja, mutta näin, siinäpä vastauksesi. Siis totta kai kaikki on suhteellista ja sille, että sä oot ihan oikeassa siinä, että kyllä vaikka tuntilaskutuksella jotain tekemässä, niin asiakkaat monesti kyllä unohtaa sen. Sitten, että, niinku, että haluaa kertoa omasta parisuhteesta ja ties mistä sitten maailman murheista aika monesti kyllä, mutta eihän siinä, silloin kun siinä palkkajuoksen, niin eihän siinä on siinä suhteen. Halapaa terapiaa se on. On. Ammattimiehen ammattiterapia. Mutta onhan se välillä vähän sitä, siellä kyllä kieltämättä joutuu asiakkaille toimia silleen, että kun pitää saada molemmat pariskunnasta pidettyä tyytyväisenä, no niin nyt, että pitäisikö mun nyt vähän jotenkin sanoa, että toi on hyvä idea kuitenkin, vaikka se oli ihan paska, mutta että se niin kuin vaan olisi tyytyväinen, että se homma niin kuin menee. Että Mutta joo, siis rakenteet, nämä kantavat rakenteet ja tämmöiset, niin kyllä lähtökohtaisesti suosittelee antamaan jollekin, ketä niitä on ennenkin tehnyt. Ja sitten tuosta niinku eristämisestäkin, niin kyllä niinku ihminen, jos on aikaisemmin jotain nyt rakentanut autotallia tai tuommoista, niin kyllä se nyt onnistuu. Että se, jos vähänkin epäilyttää, niin sitten voi sen osa-alueen myydä. Että kyllä siinä sitten tämä roskien vienti ja tämmöinen siivous, niin siinä on äkkiä siitä työpäivästä oikeasti menee aikaa puolesta tunnista tuntiin joka päivä siihen siivouskantaminen järjestelyyn. Joo, kyllä. Et äkkiä, jos se ammattimies laskuttaa vaikka sanotaan 5 tai 60 tuntia, sitten sinne tulee se asiakas itse vaikka siivoisi ja kantaisi levyä aina 2 tuntia, niin tällöin se asiakas tienaa siinä verottomana 25-30 € tunti. Niin on siinä niinku, kyllä siinä säästöjä tulee. Kyllä. Mutta sieltä YouTubesta pääsee katsoa sitä koko projektia ja niitä yksityiskohtia ja mullakin tullut useampia siitä, jotkut on tehnyt aikaisemmin, mulla on jopa, siellä on jotain kommentteja, jotka sanoo, että ei tässä ole mitään järkeä, mutta tietenkin siinä myös haluttiin korostaa siinä projektissa niin kuin monia asioita sitten, niin kuin, että
että harva sitten tekee noin laajasti keittiöitä kylppärit niin kuin samalla kertaa, että haluttiin tietenkin saada se kokonainen videoprojekti siitä tuoda esille, mutta siis kyllä mulla on tullut nyt useampi semmoinen, ketä on laittanut Instagramiin, että joku on tehnyt aikaisemmin tämmöisen ihan vastaavanlaisen, purkanut rungolle, ja nyt on myös tullut muutama semmoinen, ketä sitä suunnittelee, mutta se mikä niissä on lähtökohta, että ei ne suunnittele sitä kokonaan palkallisella työvoimalla, että onko siinä niinku, että jos pystyy jotain työvaiheita tekemään itse, niin silloin näitä nähtävästi muutkin tekee Suomessa ihan saman kokoluokan projekteja. Ja Finfoamin eristeillä. Sillä näin, ja totta kai tavaratoimittajana on ihan mielenkiintoisia niin kuin kohteita sinällään, että me saadaan hyvää materiaalia sitten niin kuin meillekin käyttöön, että jos me alettaisiin tekemään itse tuollaista materiaalia jossain niin kuin otohommina tai muuten, niin ei sitäkään oikein mitään tulisi. Sitä olisi ihan kiva nähdä joskus noissa isoissa hankkeissa, milloin sitä upotetaan johonkin niin tolkuttomia määriä jonnekin infrahankkeisiin tai muuhun, että sieltä ei löydy niitä Instagramin tekijöitä sitten niin paljon. Mutta myöskin ne osa tämmöiset julkisista kohteista, niin sitten ei myöskään niin kuin tänä päivänä halutakaan myöskin, että hirveästi leviää niitä suunnittelu- ja rakennusvaihekuvia. Joo, ja niin se on aika usein vielä tarkkaa se, että saat ylipäätänsä kuvata valmistakaan kohdetta. Että pitää hakea todella pitkältä niin kuin luvat, että saat niin kuin kuvia käyttää. No toki Finlandia-talo on hyvä esimerkki, siitä on kuvia varmaan kyllä kaikilta, mutta siinä on ihan omat syynsä. Mutta on mullakin ollut työmaita silleen, että jos sieltä julkaisee jonkun kuvan tai videon ilman, että se käy jonkun tämmöisen tarkastajan kautta, niin siitä niinku tulee ihan rahallinen sakko. Okay. Et se piti lähettää tietylle henkilölle ja sieltä tuli niinku OK tai joku niinku kuittaus, mutta lähinnä se, että ei tänä päivänä vähän tarkemmin halutaan varjella sitä, että mitkä on rakennuksen heikkoja kohtia tai missä menee viemärit tai muuta vastaavaa, että ihan jo vaikka ilkivalta, niin se on aika helppoa lähteä tekemään, jos tiedetään niin kuin talon rakenteista jotain. Kyllä, ja sitten tietysti mekin Finfoamina niin kuin mietitään, että kenen kanssa me lähdetään tämmöisiä hankkeita niin kuin tekemään, että oltiin varmoja siitä, että hanke saadaan vielä niin kuin maaliinkin asti, että se jää niin kuin kesken kaiken, että meillä on hyvät alkuvideot, mutta sitten se homma jäi siihen, niin siihen oli Mikkoa kohtaan luottu. Oli sillä kova hintakin, Mikolla. Henkinen romaus. Hyvä sitä tuli. Käyköhän katsomassa video YouTubesta Mikon kanavalta, sama kanava, missä näkyy Raksapodikin. Niin oliko se siinä? Kyllä se varmaan. Loppu löytyy YouTubesta. Niin. Tässä oli hieman pohjatietoa projektista. Kiitos Jari. Kiitos Mikko. Kiitos Jarkko. Kiitos. Ensi viikkoon. Morjens. Moro. Raksapodi.